En ole rasisti, mutta haluan, että erityisesti itärajan yli ramppaavat maahanmuuttajat asettuisivat aloilleen. Turvallisuus on sitä, että rajat ovat pyhiä ja kiinni. Kuljetaan edessä kanssa, tulee itäviinaa, tulee itäpensaa ja tulee vaikka mitä ongelmaa sitten. En ole rasisti, mutta mielestäni esimerkiksi netissä leviävälle loanheitolle ja rasismille ei voi mitään, sananvapauden ja muun sellaisen nimissäkään. Ja jos katsotaan tätä rasismikeskustelua netissä tänä päivänä, siellä on paljon tätä nyt artikuloitua, poliittista, naamioitua, kaunista, ainakin niin kuin perustelemaan pyrkivää puhetta. Toisaalta siellä on hyvin niin kuin sontasta tekstiä suoraan sanottuna ja sellaisia asioita, että perinteisessä maailmassa, jos naapurit olisivat tällä lailla puhuneet toisilleen, niin ne olisi käyneet kunnianloukkauskäräjiä ihan sujuvasti. Mutta nettimaailma on näköjään sitten aika lailla hankala. En ole rasisti, mutta mielestäni tässä maassa ja maailmassa on ylipäänsä tärkeämpiäkin asioita kuin jatkuva rasismin pähkäily. Meidän pitäisi puhua päihteitä, meidän pitäisi puhua ilmastonmuutoksesta ja niin edelleen. Ja itse asiassa kansainvälinen muuttoliike näyttää olevan ilmakehälle turmiollista. En ole rasisti, mutta Suomessa on omastakin takaa kansalaisia, joiden asiat ovat retuperällä. Ja en tule ehkä välttämättä ajatelleeksi, että suomalaisessa yhteiskunnassa on ollut jo noin suurin piirtein 100-vuotinen historia, jonka aikana näiden tiettyjen kansalaisten retuperällä olevat asiat olisi ehkä saatu hoidettua. Ei maahanmuutto ole tuonut välttämättä näitä kysymyksiä. En ole rasisti, koska rasismi on ruma sana. Olen mieluummin kriittinen tai puhun suvaitsevaisuuden edistämisestä. Rasistit ovat sivistymättömiä. Minä olen oppinut ja hallitsen strategiset puhetavat. Olen osa uutta, kansainvälistyvää Suomea. En ole rasisti, koska muut ovat. Ne nuoret itäsuomalaiset amispojat, jotka kaikissa tutkimuksissa osoittautuu asenteiltaan kriittisimmiksi. Meidänkin tutkimuksissa on tähän ansaan menty. En ole rasisti, koska tiedän mitä rasismi on. Voin itse asiassa vaikka opettaa maahanmuuttajaryhmissä sitä, mitä rasismi on. Olen itse asiassa sitä joutunut tekemäänkin ja tuntenut itseni todella surkeaksi ja avuttomaksi sellaisessa tilanteessa, jossa pieni valkoinen nainen opettaa meidän afrikkalaisille opiskelijoille, mitä rasismi on. Se on niin absurdi lähtökohtaisesti se tilanne. En ole rasisti, koska olen rasismitutkija ja tuotan tärkeää tietoa. Tehkööt sitten päättäjät jotain sen tiedon kanssa. Minun vastuuni tutkijana loppuu siihen. En ole rasisti, koska en joudu elämään maahanmuuttajien kanssa. En ole moisia nähnytkään, eikä ongelma kosketa minua. Rasismi on jotakin, joka ilmestyy paikalle, kun maahanmuuttajat saapuvat. Se ei ole meillä ennen sitä. Oletkohan sittenkin rasisti, koska kohdistan kritiikkini mieluummin maahanmuuttokysymyksiin tai kulttuuriero-ongelmiin kuin historiallisesti epäoikeudenmukaiseen yhteiskuntajärjestelmään. Olenkohan sittenkin rasisti, koska pakenen inhimillistä vapauttani ja oikeuttani omaan harkintaan, mistä seuraa tiukka kiinnittyminen rasistiseen ideologiaan tai välinpitämättömyys, joka raivaa rasismille tilaa. Tämä ajatus on herännyt viime aikoina. Olen omien opiskelijoiden kanssa, heitä täällä huomasin, luettu tämmöistä Erich Frommin kirjaa Pakovapaudessa, jossa tarkastellaan natsismin ja fasismin syitä ja Frommin näkemyksen mukaan rasismi, natsismi, fasismi syntyy siitä, että ihminen pelkää omaa vapauttaan, ei uskalla lähteä vapauden tielle, koska tämä tällainen ideologiaan kiinnittyminen on aina helpompi tie. Olenkohan sittenkin rasisti, koska olen osa vahvaa myyttiperintöä, jossa musta kuvaa pahaa ja valkoinen pelastusta. Ja kaikenlaiset sekamuodot ovat ongelma. Olenkohan sittenkin rasisti, koska katson suuresti lumoutuneena esimerkiksi Paula Sormusten herrasta, joka on täynnä tätä tällaista musta-valkoinen sekamuoto myyttiperintöä ja siihen liittyviä kytköksiä. Olenkohan sittenkin rasisti,
koska olen osa suurta läpikotaisen rasistista maailmanjärjestystä. Jotain, jossa valkoinen tai white on paljon muutakin kuin pelkkä ihonväri. Ja sitten olen siihen vielä nostanut tähän paperiin, jota ei kaikille riittänyt, mutta sellaisen kysymyksen, että voidakseni ikään kuin vastata siihen kysymykseen, olenkohan sittenkin rasisti, niin täytyy olla jonkunnäköinen näkemys siitä, että mitä rasismi on. Ja se, että rasismin määrittely on loputon keskustelu, se on loputon suo, ja tavallaan niin kuin määrittelemällä sitä milloin milläkin tavalla, siitä on ikään kuin helppo sitten sanoutua irti. Ja sitten siihen on myös vaikea tarttua. Jos me haluamme ikään kuin torjua rasismia, niin mitä se rasismi on, jota me torjumme? Ja missä Ansku on? Siellä. Muistatko, kun oliko se Barcelonassa? Et ollut. No, joka tapauksessa oltiin eräässä kansainvälisessä konferenssissa, jossa oli sitten tällainen rasismityöryhmä ja esitys ja alustus. Ja siellä oli paikalla tällainen hollantilainen yhteiskuntatutkija, Teun van Dijk. Ja hän määritteli mun mielestä rasismin siinä niin jotenkin osuvasti, niin kattavasti ja niin yksiselitteisesti, että jos siihen määritelmään kiinnittyy, niin jollakin lailla rasismiin ehkä pääsee myös kiinni. Ja itse ajattelin, että haluaisin sitoutua tähän Van Dijkin määritelmään rasismista. Eli rasismi on etniseen taustaan perustuvaa yhteiskunnallista ja sosiaalista eriarvoisuutta, joka tulee todeksi sekä arkisissa kohtaamisissa että yhteiskunnan institutionaalisilla ja rakenteellisilla tasoilla. Ja tämä on selkeä määritelmä. Ja tässä ei tarvitse puhua roduista, tässä ei tarvitse puhua ihonväristä, tässä ei tarvitse puhua maahanmuuttajuudesta, tässä ei tarvitse puhua pakolaisuudesta tai omasta maasta tai kotimaasta tai äidinkielestä, vaan etniseen taustaan perustuvasta yhteiskunnallisesta ja sosiaalisesta eriarvoisuudesta. Ja silloin, jos tähän rasismin määritelmään sitoutuu, niin ainakin minä ja varmasti me kaikki ollaan aika lailla tuottoisa ja vahva osa tämmöistä läpeensä rasistista yhteiskuntaa. Vaikka emme tietenkään olla rasisteja, kun ne kaikki muut on, mutta Van Dijkin määritelmän mukaisesti me teemme sitä koko ajan todeksi. Ja elämme sitä todeksi, olemme osa sitä. Ja se, että ikään kuin asioiden muuttaminen ei varmasti ikään kuin, tai sitä ei riitä, että lähestytään suvaitsevaisuuden tai erilaisuuden hyväksymisen tai ihmisen kunnioittamisen näkökulmasta, vaan suurten niin kuin rakenteellisten eriarvoisuuksien purkamisesta. Ja näissä rakenteellisissa eriarvoisuudessa voi ajatella, että rasismi on sellainen niin kuin johdannainen, sellainen asia, jossa etnisyys, kulttuuri, erilaisuus otetaan ikään kuin välineeksi selittämään eriarvoisuutta, isoa rakenteellista eriarvoisuutta. Ratkaisu ei ole kulttuurissa, ratkaisu ei ole välttämättä arjessa, vaan suuremmissa rakenteellisissa muutoksissa. Näin minä tämän asian ajattelisin, enkä uskalla mitään niin kuin suuria kytköksiä vetää. Montako minuuttia? Aika tarkalleen 20 minuuttia, mistä oli puhe.